Sinä turpa paska! Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Niiskuneiti tarpoo onnellisena muumitalolle päin. Hän aikoo raiskata muumipeikon rannallaan. Vittu satana, jumalauta, paska, perse, perska, honnerikeri, perkele, vietti. Isä, mikä sinua riivaa? Häh? No mitä sinä? Kuulosti ihan siltä, kuin olisit sadatellut. No mitä vittu sitten? Kirjoitan parhaillaan maksakirrosista makustelin kusta. Ah, pysytä munapilun. Ah, ah. Paska repliki. Raska kodororirir. Näyttää esinalta. Ei kovin kummoinen. Samanaikaisesti pitää manata. Hippi hopan hoi, ulos paskasta kompuroi. Oh. Tulitko sinä? Tulin. Oletko oikea vanhe? Joo. Satukirja samanne on toisen näköinen. Et se osaa. Ehkä kuvottavaa. Ei ihme, että huolilla on tauteja. Toinen. Koko sivuhan vilisee persillä. On tehnyt. Mamma, ethän sinä ole ollut asialla. Ja sitä minä kysyn ja vielä keskellä yöt. No jopas on. Laitimmaisen ruma temppu. Varsinkin kun korjaukset on tehty kohtiin, joiden tiesin kaipaavan hiomista. Pappa. Emästä edessä kuka sana. Voi vittu! Oho, hemruttava kaulanauha. Mikäli pitää hepistä. Oi, kiitoksia. Onko rouva Viljonkalta varastettu jotain? On! Anali kulanauha. Siinä on 87 kaunista kulaa. Juuri tuommoinen kuin sinulla. Oh! Ei saatana! Pienet roistot ovat usein kaikista paskimpia! Rova Viljonkka, he valehtelevat! Ei se ole kulissa kuulutettu! Heidän kotinsa on seksisäinen ja pöpö... Pure mua se tee! Niin! Haluan kuuntelepas vaikka tätä nuuskan paskat. Ah, jo muna nousee ja ruikkari tuossa astelee. Ei se nyt niin erinomaiselta kuulostanut. Vitun homma, minä kirjoitin noin. Voi anteeksi. Saturpas, tällä tavalla se on pääse kottu. Mikpilu läikkyy ikkunassa. Se on Julia, nouse viehkeä vitu. Ja surmaa katellinen kuulin, muista voipunut ja kalva. Miten vitun matista muuttaa kertun nimeksi Julia? Se on paljon salkkarimattisempi. Sakari on huolissa, koska vanhemmat eivät hyväksy hänen villa vaitakaan. Minä olin kirjoittanut näin. Niin ei mistään vanhemmat veri tulppaa tai hortoon on vitu siitä. Mutta kuunnelkaa tätä. Missä seksi merkitys? Se mitä runkaamiseksi sanotaan toisen nimisenäkin yhtä kuin sisäisesti tuoksuisi. Alitajunnassani piilevät seksuaaliset kyvyt, joista varmasti olette tietoisia. Niin että syöksyin makuuhuoneeseen keskellä yötä, tartuin kyrpään täydessä unessa ja päästin siemen syöksyni valloilleen. Näin on. Miehet antavat aina periksi. Minä en anna koskaan periksi. Myy, pysähdy! Panen sellaiselle, pysähdy! Kuulitko muikkunen? Laita lampusta. Perse! Mitä vittua? Minä päästin hengestään! Saisinko kysyä? Ootko sinä saunamiehi, joku on tuo pyyhe päässä? Varau. Henki varasti helminauhan. No varastaminen käy helpommin. Minä haluan taikapeniksen, joka avaa pilu. Mange lainasi nuo otteet erään ngerinnännestä. Voi vittua. Poliisimestari tulee! Mitä vittua nyt taas? Voitko tuoda taikurin tänne? No en! Helikopteri lentää, siinä taikuri saa. Taikuri suostui viemään taikalampun Turkuun, ja se oli perseestä. Olisikin kiva, jos kaikki toiveet toteutuisivat. Kuyu no aida no muuminda ni wa okite wa mite mo yume no yo. Sugata no mienai ikimono tachi no ayashii kehai no sei nano kana. そんな彼らの姿を見られるチャンスがとうとうやってきたんだ。
次回楽しいムーミン一家冬の生き物たちのお祭り、お楽しみに。